No se ei ole. Ja sitten ei myöskään se, miten tietenkään seuraa johdettu. Et tietysti se IFK seurana ja se brändi, mistä on paljon puhuttu, ja nämä fanit ja IFK-perhe, mistä on puhuttu paljon, niin sehän nyt on se. Mutta miten iso perhe tai perhe se nyt sitten on ollut, et kun se on ollut mun mielestä kuitenkin aika sekavaa se toiminta, tai ei edes aika sekavaa, vaan tosi sekavaa, ja siellä on ollut eri omistuspohjaa ja kaiken näköistä toimintaa niin kentällä kuin kentän ulkopuolella ja urheilujohdossa. Ja niin mun mielestä tämä on vaan seuraus tästä vuosien sekoilusta, ja liigalle varmasti hyvä asia, ja mun mielestä varmaan HIFK:llekin on hyvä asia, että tämä nyt tuli. Et mun mielestä tämä nyt olisi voinut jo aiemminkin tapahtua. Ihan vaan siis tarkoitan, että jotenkin jopa ihmeellistä, että IFK ei onnistunut tippua aiemmin, että se on sitten ehkä ollut sitten muiden huonoutta sitten, että siellä on aina ollut joku huonompi ryhmä sitten myös, että on se semmoista niin kuin tekohengitystä ollut mun mielestä jatkuvasti, että aika semmoinen Via Dolorosa tuosta tuli nyt HIFK:lle, että ei oikein semmoista minkäännäköistä isomman mittakaavan suunnitelmaa löytynyt missään vaiheessa. Niin, no jos me ajatellaan, mennään suoraan, jos puhutaan vaikka rahasta, niin onhan siellä mun ymmärtääkseni ollut aika iso epätasapaino, että toimistolla joku on tienannut 90 tonnia vuodessa, ja sitten tämä sama tyyppi sanoo vaikka, että pelaajan palkkoja pitää alentaa samaan aikaan, kun pelaajat pelaa 500 euroa kuukaudessa, niin ja urheilujohtaja sanoi, että me rakennetaan ammattilaisjoukkue, että se samaan aikaan, kun siellä pelaa näitä pelaajia 500 euroa kuukaudessa, niin onhan ne lähtökohdat ollut siihenkin, että niin puoliammattilaisryhmä Veikkausliigassa. Mulla on nyt uraltani yksi puoliammattilaisvuosi Knistanissa ykkösdivarissa. Voin sanoa, että täytyy nostaa hattua kaikille puoliammattilaisurheilijoille ympäri maailman, että se ei urheilullisesti ole todellakaan toimiva konsepti, että se on ihan mahdoton kilpailla, jossa on vastassa niin kuin täysammattilaisia, jotka oikeasti panostaa siihen toimintaan, että se on päivänselvä asia. Se nyt on ensimmäinen juttu, että ei onnistuttu luomaan niitä olosuhteita pelaajille ja valmennukselle, että heillä olisi niin kuin, että se urheilu on siinä keskiössä, se menestyminen siellä kentällä, harjoittelu, että siellä on ollut kaiken maailman säästötoimenpiteet harjoitusvuoroissa ja muuta kaikkea mahdollista, mistä mä en edes tiedä kaikkea varmaan, mitä kikkailua siellä on ollut. Ja sitten niin, tietysti sitten, oliko se missä lähti nyt se Lönnströmin Mika, niin hänhän siitä pesi kätensä nyt tässä lähdön jälkeen ja muuta, niin kyllä mä oon kuullut hänestäkin aika eksoottisia juttuja, että varsinkin niin kuin pelaajan näkökulmasta, niin jotenkin käy sääliksi ne pelaajat, ketä siinä on vuosikaudet vuodattanut se tähtirinnan eteen, painanut hommia, ehkä samalla ollut töissä ja yrittänyt siinä tsemppaa, niin kyllä se niin kuin kaiken puoli jo on semmoinen surullinen ja sekava tarina. Sitten siellä on ollut myös tietysti johtopuolella ja kabineteissa varmasti semmoista porukkaa, jotka on painanut kovaa hommia ja halunnut, että se homma toimii. Mutta kun siellä on vedetty köyttä eri suuntaan ja muuta, niin tässä on sitten se lopputulos. No se on vaikea sanoa, että nythän taas jälleen kerran uusi omistajapohja ja vakuuttelu on, että nyt tämä homma on niin kuin hanskassa ja nyt tästä lähdetään rakentamaan, on se sitten ykkösessä tai liigassa ja nyt se on ykkösessä. Niin nythän me sitten nähdään tässä talven aikana, kevään aikana, että ja sitten tietysti ykkösen kaudella ensi vuonna, mikäli siis HIFK ottaa ykkösen. Tässä tulee nämä kaikki skenaariot, että lähteekö HIFK sieltä jostain, missä niiden kakkosjengi mahdollisesti, jos niin semmoinen on, niin onko se siellä jossain nelos-vitosdivarissa vai missä ja minkä sarjapaikan ne saa, jos homma vedetäänkin konkurssiin ja muuta. Et tässä on mun mielestä kaikki skenaariot mahdollisia. Et ensimmäinen asiahan nyt on saada talouspuoli järkevälle pohjalle, rekrytoitu sinne hyvä valmentaja ja sitten lähtee rakentamaan sitä joukkuetta sen jälkeen, kun valmennustiimi on kasassa. Ja että minkälaisen joukkueen saadaan ensi vuonna, tai HIFK saa ensi vuonna sitten ykkössä ja missä ne pelaa ja muuta. Että tämmöinenkin niin kuin ykkösessä niin jonkun Bolt Arenan vuokraaminen ja nää, niin
että mihin viedään pelit ja muuta. Että kyllä siellä on varmasti todella monia kysymysmerkkejä ihan siellä HIFK-johdollakin, että mitä tässä nyt tehdään. Että jää nähtäväksi niin sanotusti.